Heippa. Tässä on kirjailijan lukuvinkki kassi. Nyt esittelen muutaman vuoden mittaan suosikeikseni muodostuneen kirjan. Tässä on 3 romaania, joissa kaikissa on loistava lause. Vuoden alussa VSO:lta ilmestyi Oikeaa elämää kirjailijana ranskalainen Adeline Dieudonné. Ja tämä on kerrassaan ihastuttava ja loistava ja surullinenkin tarina tytöstä, joka haluaa pelastaa veljensä, ja tytöstä, josta tulee tieteen tekijä epätodennäköisistä lähtökohdista huolimatta. Sankaritarina tietyllä tapaa siis. Sitten tässä on viime vuoden puolella Aula-kustannukselta ilmestynyt Tomi Oranssin Ei enää mitään. Ja tämä on häikäisevä romaani alkuperäiskansojen kohtalosta Yhdysvalloissa. Ja suosittelen lämpimästi, koska kirja on hyvää kirjallisuutta. Sitten Vivek Ojin Kuolema on juuri ilmestynyt Kosmokselta kirjailijana Akwaeke Emetsi, nigerialainen kirjailija. Tykkään tosi paljon useammastakin nigerialaiskirjailijasta. Tämä oli ihana yllätys. Enkä kerro enempää kirjasta, koska haluan, että tekin yllätytte. Loistavaa kirjallisuutta. Sitten, jos kaipaa vielä thrillereitä tai jännitystä, niin suosittelen ehdottomasti Carrie Slaughteria, joka on juonen käänteiden mestari. Itse luin kesällä Carrie Slaughterin Hyvä tytär -thrillerin, joka on yksittäinen kirja. Hänellähän on myös Sarah Linton ja Will Trent -sarjoja, jos tykkää enemmän sarjoista. Itse asiassa nyt syksyllä on ilmestynyt tässä uusi standalone-kirja, jota odotan kovasti. Sitten Stina Jackson on ruotsalainen dekkaristi tai jännityskirjailija, jonka kirjoista tykkään todella paljon. Erämaa on uusin suomennos. Se, mikä tekee Stina Jacksonin erityiseksi, on hänen pohjoiseen sijoittuvien kirjojensa psykologinen uskottavuus ja kaunis lause. Sitten taas, jos tykkää elämänkerroista, niin tässä on elämänkerta, jota on odotettu. Kaari Utrion elämänkerta, Anna-Liisa Haavikon kirjoittamana, ja kuulkaa, on todella kiinnostava. Kaaria olen aina rakastanut kerrassaan. Ja tällähän pärjää jo pitkälle. Hyviä lukuhetkiä kaikille. Hei hei!